Videossa on toistosuoritus, joka tehdään uupumukseen asti, 38 toistoa 100 kilon tankopainolla. Tätä ennen harjoittelin 9 viikkoa. Tein joka viikko 2 toistotreeniä maanantaina ja perjantaina. Kun aloitin ensimmäisellä viikolla, tein perussarjoja aina harjoituksessa 5 sarjaa, joissa jokaisella 20 toistoa. Seuraavalla viikolla tein 5 sarjaa jokaisella 21 toistoa. Ja niin edelleen. Sinne asti, että 9. viikolla olin 5 kertaa 29 toistoa.